Mun nimi on Mikko Kalliola, mä oon Bangin luova johtaja ja toimin valmentajana tässäkin keississä. Ajateltiin, että laitetaan tää tarjous teille tälle videomuodossa, niin näette vähän jo naamaa tässä samalla ja pystyn paljon havainnollisemmin kertomaan, että minkälaisilla sisällöllä me lähdettäisiin tätä ylipäätänsä tekemään. Ihan ensimmäiseksi mä haluan sanoa sen, että Tämä oli briljanttia, että kysyitte tätä meiltä, nimittäin mä oon 38 vuotta valmistautunut siihen, että mä pääsen vetämään tämän. Tämä on juuri meidän ydinosaamista. Tämä, että kuinka myyn oman osaamiseni harjoittelupaikkaan työnantajalle tai omassa yrityksessä asiakkaalle. Nämä on niitä asioita, mitä mä oon koko elämäni pohtinut ja näitä mä oon valmentanut erilaisilla areenoilla, erilaisissa ympäristöissä. Yhtenä tämmöisenä referenssiduunina voisin sanoa, että kymmenkunta kertaa on tullut tehtyä yhteistyössä eri yliopistojen kanssa tällaista valmennuskokonaisuutta kuin oman osaamisen tuotteistaminen ja ne tulokset on ollut huikeita. Jengi on löytänyt työpaikkoja, jengi on rohkeasti perustanut firmoja, jengi on kuunnellut omaa sydämen ääntä ja sitä kautta löytäneet oman paikkansa tässä maailmankaikkeudessa. Uh... Oikeastaan ajattelin, että nämäkin valmennuspäivät, vaikka nämä on vain iltapäiviä, niin vedettäisiin sillä samalla kolmiosaisella rungolla, mikä meillä tuossa oman osaamisen tuotteistamisessa on ollut. Se on kolme osainen, menee näin. Ensimmäinen osa on, kuka minä olen, mitä minä haluan. Siinä kohti nuori, joutuu miettimään, että mitä oikeastaan osaa ja mitä haluaa oppia, joutuu miettimään omia henkilökohtaisia unelmia, omia henkilökohtaisia tavoitteita, koska ilman niitä on tosi vaikea olla uskottava työhaastattelutilanteessa tai työharjoitteluhaastattelussa, ja ilman niitä on vaikea ylipäätään edes keksiä liikeideaa. Omaan itsensä katsominen, oma itsensä pohtiminen on se, mistä tämä homma alkaa ja millä minä nuoret herätetään siihen, että niin, kysymys on tosiaan minun elämästä, kun puhutaan mun uravalinnoista. Seuraavana vaiheessa kaksi meillä on sellainen kuin äh, tuotteistaminen. Eli miten tämä oma osaaminen nyt sitten tuotteistetaan sellaiseksi paketiksi, että se pystytään tiiviisti, nussakasti kommunikoimaan sille asiakkaalle. Ja asiakkaalla tarkoitetaan tässä kohti tietenkin työnantajaa. Ja vaihe numero kolme on myynti. Kyllä, me ei puhuta haastatteluvalmennuksista taikka äh, siitä, että kuinka, kuinka tota, niin löydä työpaikan, vaan puhutaan kylmästi myymisestä, sillä kyllähän työpaikan etsiminen ja sen saaminen on ensisijaisesti oman osaamisen myymistä. Ja siellä pätee täsmälleen samat myyntipsykologian ää, lainalaisuudet kuin missä tahansa tuotteen tai palvelun myymisessä. Ja tämä me halutaan iskostaa nuorten päähän. Kukaan yksikään työnantaja ei hae niitä kotoa, eikä löydän niitä, eikä löydän niitä niiden LinkedIn-profiileiden tai cv perusteella, eikä edes kylmien työhakemusten perusteella, vaan nuoren on itse löydettävä työpaikkansa ja osattava vielä kertoa siellä, että minkä takia hän pystyy tuomaan lisäarvoa sille työnantajalle. Kuinka arvokasta teille on se, että nämä nuoret työllistyy oikeasti? Kuinka arvokasta teille on, että ne saa parhaan mahdollisen pohjan oman uravalintansa tekemiseen, niin että se lähtee niistä omista tunteista, omista ajatuksista, omista unelmista. Valtaosa ihmisistä kuitenkin pitäisi tehdä tässä maassa sellaista työtä, mistä tykkää. Kiitos, nähdään. Terve. Mun nimi on Timo Ovaskainen. Tämä on poklos toimitusjohtaja sekä ensi kesänä Lapinlahdella järjestettävän Omakotitalon näyttelyn projektipäällikkö ja tapahtumapäällikkö. Äsken Mikko kertoi syitä, miksi kannattaa tulla koulutukseen, joka järjestetään tänä keväänä Iisalmessa ja Kuopiossa. No kenen kannattaa osallistua tähän koulutukseen? Oikeasti kaikkien niiden, jotka haluaa löytää itselleen unelmien, työpaikan, harjoittelupaikan tai kesätyöpaikan. Ensi kesänä Lapinlahdella järjestetään omakotitalon näyttely, joka tarjoaa mahdollisuuden myös kesätyöpaikkoihin. Monella yrityksellä, joka on rakentamisen alalla, kesät on hyvin kiireisiä aikoja. Ja omakotitalon näyttelyssä esitellään rakentamista, sisustamista, pääsee katsomaan oikeita taloja tai muuta vapaa-aikaan liittyvää toimintaa. Myymällä omaa osaamisen näihin yrityksiin, jonka ehkä saatat ihan suoraan tuntea, Saat löytää itselleen kesätyöpaikan ja samalla tämä firma pääsee esittelemään omia palveluitaan. Jos saat kerinyt hankke se kesätyöpaikan tai sulla on vakinainen työpaikka, sä voit hyödyntää tätä koulutusta siihen parantamaan sun omaa osaamistasi myyjänä ja asiakaspalvelutilanteessa. Sitä kautta oma työ on kivempää, saat parempia tuloksia ja sitä kautta ehkä pääset seuraavanakin kesänä tähän duuniin. Paikkakuntien opiskelijayhdistyksillä on erittäin hyvät verkostot esimerkiksi alueyrityksiin. Ja me ajateltiin, että ruvetaan tekemään yhteistyötä sillä tavalla, että tulemalla tähän koulutukseen me kerrotaan siitä vaihtoehdosta, millä voitte hankkia rahaa teidän oman yhdistyksenne toimintaan. Käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että hommaamalla aitoja liidejä tai kiinnostuneiden yritysten asiakastietoja meidän käyttöön, me annetaan sitä korvaus, mikäli siitä saadaan oikeasti asettaja meidän näyttelyyn. Joten kannattaa tulla pohtimaan sitä, tulisiko mukava kevätraha teidän yhdistyksenne käyttöön. Tämä koulutus järjestetään 24.4. Kuopiossa Savon ja ammattikorkeakoulun auditoriossa kello yhdeksän alkaen. 27.4. tämä koulutus järjestetään Iisalmessa Yläsavo ammattioppilaitoksen auditoriossa alkaen kello yhdeksän. Tämä Iisalmen koulutus on pikkasen tiiviimpi, mutta siinäkin päästään oikeasti kuulemaan niistä kivoista asioista, mitä, mitä myynnin saralla voi tehdä oikein. Jos vielä pohdit, että minkä takia kannattaa tähän osallistua, niin tämä koulutus on oikeasti erilainen ja vähän erityyppinen kuin normaalisti tällaiset luentopohjaiset koulutukset. Ja täällä pääset varmasti nauramaan ja hankkimaan itsellesi uusia kokemuksia tai taitoja. Lisää tietoja tästä koulutuksesta löydät omakotitalon sivuilta www.omakotitalonäyttely.fi kautta Lapinlahti kautta pilottihanke. Älä missään nimessä missaa tätä koulutusta. Tervetuloa mukaan. Ja tuo kaverikin.